Hyvää päivää pitkästä aikaa, ihan niin kuin video. Tosiaan niin kuin useimmat varmasti jo tietää tuosta Miken podcastista tai Instagramista, niin meikäläisellä on nyt valmentaja, eli Boss of Old Love, Stefan Kientzel on nyt sitten meikäläisen coach, ja ekaa kertaa nyt sitten ihan tälleen off-seasonille on myös coach luvassa, eli ihan jännä uusi juttu, ja sitten katsotaan millainen paketti saa aikaiseksi. Eli track recordihan miehellä on sellainen, että en muista, että kukaan hänen valmennettava ei olisi ollut kunnossa tuossa viimeisen vuoden aikana varmaan lavalla, niin se on sellainen, mikä nyt tähän kohtaan oli hyvä varmistaa. Eli niin kuin mä puhuin tuossa ProPodissakin silloin, että nyt sitten tilanne on, että viime kerran jälkeen kyllä jäisi sellainen paine kautta epäluottamus itteensä, että en luottaisi, että teen kaiken 100% oikein siinä lopussa, koska olisi niin kova halu ja paine päästä sitten kireämpään kuntoon ikinä, niin mieluummin on nyt sitten ulkoiset silmät siinä kohti mukana, mutta ajattelin, että otetaan nyt offillekin, niin sitten ainakin kyseinen valmentaja oppii, miten mun kroppa toimii sitten jo niin kuin etukäteen, eikä vasta prepillä aleta niin kuin miettimään asioita, niin se voi ehkä olla vielä paremmin lopputuloksen kannalta. Tänään olisi lepopäivä periaatteessa, koska siis tänään olisi oikeasti jalkapäivä, mutta niin kuin, jos olette seurannut tällä kertaa Snapchatissa tai sitten Miken podcasti, niin mun polvet meni paskaksi, eli häkkikyykyssä kumenauha katkes ja se oli aika perseestä ja mulla on nyt 1,5 viikkoa ollut polvet tosi kipeät. Mä menen nyt sitten tekemään hauista ja takareisiä, koska takareisin tekemiseen toi tuskin haittaa, niin saa sitten sinne kuitenkin stimulusta tässä vaiheessa. Tää on vähän tämmönen niin ohjelman ulkopuolinen reeni, niin mä kelasin, että tämänkin voisi mennä tekemään jonnekin PT-vetsymille tai jonnekin, missä sitten on kivempi kuvatakin lähtökohtaisesti. Niin se olisi nyt tarkoitus tässä, eli seuraavaksi treenille. PVO ei mene tänään mitään muuta kuin ragejuissa ja 15 grammaa. Vittu. Eata ananasmaku vuorossa ja sitä menee parikymmentä grammaa. Sinne sekaan menee 5 grammaa hydroblastia eli elektrolyyttejä. Normaalisti tällä hetkellä menee 30 grammaa hiilaria, mutta koska tänään on tämmönen höpöreeni, niin mä laitan parikymmentä grammaa. Stefanilla on sellainen, että se ei halua, että mä vedän pelkkää prodea-palkkarina, vaan mulla on sitten myös suoraan niin kuin ruoka siinä sit salilla. Mutta siihen tulee 50 grammaa herää, niin tän hetken suosikki maku. Salted caramel, ihan saatana hyvää. Loput sitten siitä kyseisestä ruoka-annoksesta näette sitten varmaan siellä salilla. Eli reenijuomat valmiit. Jos ette ole cornflakesejä muroina kokeilleet ruokavaliossa, niin vahva suositus. Mä en oikeastaan tiedä, miksi mä en ole itsekään ikinä, koska mä oon kuitenkin pienenä tykännyt niistä. Mä oon varmaan jotenkin kelannut, että varmaan mihin pienellä laittaa sokeria tai noilta sokeroita, mutta ei, ihan noin normi cornflakesit
Hera, ihan sankeli hyvää. Et jotenkin mä en ole ikinä konsistentisti muraja Heraa sen ruokavalissa, koska mä en ole tykännyt oikein mistään murasta hirveän pitkään, mä oon kyllästynyt. Mutta nää tuntuisi nyt siltä, että mä en varmaan tuon näihin kyllästy. Et jää luultavasti ihan pysyvästi ruokavalioon, eli Stefolle siitä vahinkopisteet jo niinku heti kättelyssä. Oletteko sulaiset sulassa sovussa? Menemme ulos. Vai mitä? Just niin. Tuon jälkeen onkin hyvä aika seuraavalle materiaalille. On muuten hyvää tämmönen sushiriisi fukishi, missä ihan perus. En tiedä mistä mä tämän löysin, mutta maistuu hyvältä. Ette ikinä arvaa, mikä on seuraava ruoka. Paitoja lähdössä jälleen. L-kokoa muuten enää joku ihan 4 kappaletta jäljellä, eli ne saattaa olla loppu, kun tämä video tulee ulos, koska tässä on menee hetki. Mutta muita kokoja löytyy, mutta S ja M on myös vähissä, eli kannattaa nyt olla nopea, jos vielä haluaa sellaisen. The next day. Sitten oli se tarkoitus ottaa ensimmäinen check-in Stefolle, eli katsotaan vähän, miltä näyttää niin kuin aamukondis täällä. No niin, jees. Olin jo tässä lähdössä salille kuvaamaan toista treeniä tällä videolla, kunnes tajusin, että sehän on sama treeni kuin mikä oli just ihan videolla, niin ehkä se on vähän liian tylsää. Eli enempää mulla ei ole tänään. Jos jaksat katsoa videon loppuun, kommentoi alle mitä tahansa. Apelepäkkästä mukaan ihminen, tilakkaan sitten. Kiitos ja näemme seuraavassa videossa.